No niin, se olisi Vespa taas tässä. Morjes. Mukava äh, tehdä taas videota teille. Tota, mä ajattelin tässä vähän kertoa fiiliksiä tuosta hengen tiedonmessuilta. Millaiset fiilikset jäi, mitä kaikkea siellä oli ja tälleen. Haluan aluksi kiittää kaikki, ketkä oli siellä messuilla. Kaikki järjestäjiä, työntekijöitä, vieraita, äh, ihmisiä, jotka oli siellä pyörimässä ja katsomassa luentoa ja luennoitsijoita. Kaikki, kaikki, ketä siellä oli mukana. Kiitos teille kaikille. Oli todella mukava meininki siellä oli tosi, tosi mukava meininki, kaksi, kaksi, päivää tuli siellä pyörittyä, eli menin, menin lauantaina sinne jo, lauantaina päivänä, päivällä sinne, äh, muutamia luentoja, ja sitten tuli aika paljon pyörittyä siellä, katso, siellä oli tosi paljon näitä, tuli paljon katsottua näitä näytteleasettajia, eli oli tosi paljon kaikkia tuotteita, oli hirveästi kiviä, kirjoja, sitten oli energiahoitopisteitä, kaikenlaisia juttuja, Uh, olisi mahdollisuus ottaa aur aurakuvia, tämmöisiä olisi voinut itsestään ottaa, ei tullut otettua sitä vieläkään. Enkä mennyt energiahoitoon, mutta yhdellä tota, luennolla oli kyllä semmoinen niin kuin, energiahoidon tyylinen, tai siellä ainakin jotain putsattiin, tehtiin semmoinen kenttä sinne, vähän meditoitiin vähän aikaa. Niin se oli, se oli, se oli mielenkiintoinen. Muistaakseni Hannu Hyttinen oli, oli tämä tyyppi, jos muistan nimen nyt väärin, niin, niin, niin sorry, siitä. Mutta kuitenkin oli todella mielenkiintoista sitten, että on muitakin näitä, jotka on yhteyksissä näihin galaktisiin juttuihin, kosmisiin tyyppeihin ja osa sitten sen kautta pystyy sitten katsomaan. Hänellä oli vähän monempi tasosta se tieto ja vähän tämmöistä, että mä olen enemmän sillä vähän jalat maassa ja sitten tällä tutkin vähän eri tavoilla ja hän sitten näkee sitten eri tasoilta jo sitä, että pystyy katsoa tuolle mikä on aika mielenkiintoista. Ja tota, siellä oli muutenkin oli hyviä luentoja, oli myös Jaska, Jaska luennolla siitä QFS-systeemistä, eli kvanttitalousjärjestelmästä. hyvin, hyvin kerto siinä. Siinä tuli mulle vähän uutta ja aukesi aukes juttuja, ja ymmärsin, että aivan, että näin ne hommat oikeasti taustalla. Ja tota, oli paljon, paljon mielenkiintoista juttua, oli, oli, luentoa alieneista tai näistä humanoideista, ja, ja tota, oli paljon kokemuksia ihmisillä, niin luennoitsijoilla kuin vieraillakin siellä. Niin oli mielenkiintoista oli tosi semmoiset korkeat energiat siellä, ja tuntui, että tämmöinen, meitsi on vähän introvertti, niin tota, sitten kun on ryhmässä, niin se sosiaalisuus on välillä vähän vaikeampaa, mutta tuolla se oli jotenkin todella helppoa, ja tuntui, että siinä kasvoi jotenkin ihmisenä, että vähän en, enemmän niin kuin, tavallaan niin kuin semmoinen sosiaalinen perhonen heräs, eli se, se kuori, introvertti kuori ihan jäi vähän pois ja enemmän tuli sitä sosiaalisuutta sitten tilalle. Ja oli, oli, hieno vetää siellä oma luento tosiaan sunnuntaina ja se meni ihan nappiin. Vähän alus jännitti, niin kuin se vähän kuuluu asiaan. Mutta hyvin meni, sain hyvää palautetta siitä. Oli mukava jutella luennon jälkeen sitten myös tyypellä ja tälleen. Ja tota, jos kiinnostaa se luentoja, ja ette nyt kerännyt näkee sitä, niin tota, mä vedän sen, ne samat slaidit sitten ja vedän sen tänne YouTubeen erikseen vielä sitten. Ja mä ajattelin tässä vähän muutenkin jutella, koska se luennon aihe oli myös vähän se, että, että nyt olisi niin kuin tarkoitus herätä, muistaa se, ketä te oikeasti olette, mikä on se teidän oikea niin sanottu identiteetti tai persona. Aa, se, kun me ollaan tänne maapallolle synnytty, niin me ollaan unohdettu, meidän entiset ja se meidän oikea niin kuin energia. Mutta meissähän on aina se oma energia ja persona joka tapauksessa. Että tota, mutta se, että ne, se täyspotentiaali olisi tarkoitus herätä siihen täyteen potentiaaliin, muistaa entisiä elämiä ja ne oikeat, oikeat voimat, mitä meillä on. Ja ne pikkuhiljaa heräilee, että sehän on se teoria, että meissä on, niin kuin, tai tietojen mukaan meissä on 12 heliksiä meidän DNAssa, mutta meidän tiedät tuntee vain kaksi. Eli me, me, ollaan löydetty vain kaksi, me tiedostetaan vain kaksi, siellä on kymmenen uinuvaa heliksiä, ja ne olisi tarkoitus sitten herätellä niitä, joka sitten johtaa siihen, että mahdollisesti meidän telepatia, telepatia ää, tulee arkipäiväiseksi ää, selväkuulot ja tämmöiset asiat tulee mahdollistumaan ja henkiset kyvyt kasvaa. Ja tota, se oli myös osittain mitä me siinä luennolla sitten kerroin jo aikaisemminkin, olen kertonut näistä, mutta siinä vähän enemmän avaisin Ja kerroin vähän noista taiketalaisista enemmän sitten ja missä ne asuu ja millaisilla planeetoilla. mutta se tulee siihen luentoon. Uh, minkä mä tuun vetää täällä YouTubessa sitten myös. Niin, ja mulla on tässä kädessä tämmönen Orgoniitti. Uh, ostin Juntusen Jukka tekee näitä. Ja tota, hirveästi on nyt nimiä, täytyy muistaa, että jos menee jonkun nimi nyt väärin, niin, niin tota, älkää heti laittakaa mua mihinkään, tota, uh, mikä se on se puuhun siihen. No, älkää vetäkö mä puuhun, sanotaan näin. Niin, tota, mutta hän, hän tekee näitä ja on tehnyt usean vuoden ja tota, jokaisella on vähän tapa tehdä. Ja Uh, Maksa 40, mun mielestä se on kohtuullinen hinta, eli sanotaan että aika halpa hinta tämän kokoiseksi, että netissä on paljon kalliimpiakin. Ja jollain on eri tapa tehdä niitä, ja niissä on erilaisia materiaaleja, mutta se periaate on just se, että siinä on organista materiaalia ja sit siinä on tota, uh, no tässä on näitä metallihippuja sitten sen lisäksi, mä en muista miten se meni, se, no se perustuu siihen Wil Wilhelm Reichin teorian, eli Muistaakseni se oli sillä tavalla, että siinä pitää olla organista materiaalia sekä metallia sitten kerroksittain, niin se, se harmonisoi sitten. Täällä voi sitten ladata kiviä ja harmonisoida ympäristöjä ja kaikkea, ja saa ilmeisesti kasveja ja kasvaa paremmin. Näistä on tehty sitten paljon testejä myös, että muistaakseni siellä Orko, mikähän se Orkoniitti-sivusto oli, se on just se Juntosen sivusto. Se ei ollut Orkonomia, mikä se oli? No jos te pistätte haku Suomi vaikka, niin varmaan löytyy se sivusto. Niin siellä on, käsittääkseni siellä oli niitä testejä, mitä on testattu. Se on tosi paljon informaatiota, ainakin jos oli, jos se ei ollut siellä, mä muista, kun en ole käynyt siellä pitkä aikaa, mutta muistaakseni siellä oli just niitä testejä, missä oli, näitä oli laitettu sitten johonkin kasvimaalle, ja sitten toisessa, toisessa kasvimaassa ei ollut näitä, niin, ne, niitä, missä oli orgoniitti tai enemmän, niin ne kasvit kasvu paremmin. Eli tämä harmonisesta energia. Eli tämmöinen, tämmöinen tuli ostettua, oli tarkoitus ostaa joku kirja, mutta siellä oli niin hirveästi niitä kojuja, hirveästi kirjoja. Ja sitten vähän meni myöhäiseen, niin tota, en, en ostaa sitä kirjaa, sitten en kerran päättää, mikä kirja hankia tällä, mutta kyllä niitä sitten tulee vastaan, vastaan taas. sitten sain tämmöisen yhden kivän, ja itse asiassa lahjoitin yhden kivän, mutta täytyy nyt näyttää taas näin, kun toi kohdistaa aina mun feissiin, niin mutta täytyy näyttää tässä lähellä. No. Okei, okay, nyt se näkyy näin. Tuommoinen, Tuommoinen kivi. Oliko tämä Adventir... adventuuri, en mä muista, en muista mikä toi oli. Tätäkään mä en muista valitettavasti. Jos joku tietää, voitte laittaa kommentteihin näitä. Tuossa on tämmönen kivi. Mä tykkään muutenkin tosi paljon sinisestä ja liilasta ja ja tota, no pinkistä vähän ja se on se väri, väriväma, missä mä tykkään tosi paljon. Ja sitten, karneoli. tämä muistan, karneoli. Ja tämä on se, mikä mun näytettiin siinä yhdessä kokemuksessa tai niin, millä mua koskettettiin. Silloin niitä ekoja kokemuksia, mitä mä oon joskus kertonut, että tuli se lyyrälainen, tai mitä mä oon oli lyyrälainen. silloin herätti mut sängystä, ja mä olin semmoisessa transitilassa, ja veti mut sinne sohvalle, ja sitten se näytti mulle sen tarotkortti, missä oli pan. Ja se kertoi mulle, antoi tiettyjä sanoja, muun muassa Avalon, minkä mä sitten googletin, ja, että on ne myyttinen saari olemassa kuin Avalon edespäin. Tai että se oli yksi niistä, mitkä upposi että oli Atlantis, Avalon tälleen. Mutta se kosketti mua semmoisella sauvalla, ja sitten no siinä videolla kerron tarkemmin sen, mutta äh, se, siitä tuli sellainen todella niin kuin äh, miehysalue, äh, chakrat aukesi täysin niin kuin, todella seksuaalinen virili fiilis ja se kesti joku pari viikkoa, niin, niin tota, siitä on joku 15 vuotta aikaa jotain, silloin parikymppisen, ja varmaan enemmänkin kuin 15 vuotta, jotain sellaista, niin silloin kun vielä minä omassa kämpässä, niin, niin tota, on sitten kauan et, ettinyt, ja jossain vaiheessa löysinkin, että joo, se on luultavasti tämä kivi, kun se on samasta oranssia ja, ja aika tasaisen väristä. Tämmöistä just kiiltävä pintasta. Ja tota... Tässä nyt... Vitsi, mitenkä mä saan sen nyt... Pistää se tuohon. Noin. No niin. <laughs> Täytyy vähän taktikoida tämän kameran kanssa. Ehkä mä joskus säännän sen silleen jotenkin, että se saisi... Kun tuossa ei ole semmoista... Olisi kiva, kun olisi manuaalifokus tuossa, niin auttaisi vähän paremmin. Mutta... Kun... Okei, okay, joo, no se nyt näkyy, mitä näkyy. Okei, okay, nyt näkyy. Jos yes. tällainen. Niin silloin se millä se kosketti mua nopeenikseen. On näitä, just näitä, mutta. Vähän oloja juttuja, mutta. Ei pitäisi hävetä omaa seksuaalisuutta myöskään, että näistä pitäisi pystyä puhumaan silti. Ja, ja tarkoitus on jakaa tietoa, vaikka olisi olojakin asioita. Ja se on ja se totuus on tärkeämpi kuin se, että itse ottaa vähän vähän aikaa nolon fiiliksen. Ja huomaa, että tossakin on jotain työstettävää vielä itsessään näissä henkisissä asioissa ja omassa seksuaalisuudessa. Mutta joo, niin, niin, ostin sitten tämän ja testasin hotellihuoneessa, että en kyllä se energia saman tien tunsin, koskettaa tonne, tonne tota, miehisyysalueelle suoraan sinne päätyy. Niin tota, kyllä se aktivoi, aktivoi, hyvin ja tota, nyt on taas aika virilletolot ja tosi levoton olo, on taas ollut tänään, koska se on vähän sen tota, käännekohta siinä, että jos on todella seksuaalisesti sit niinku, tiedätkö, se on niinku todella virillä päällä, niin sit se on vähän sitten, kun yksin on täällä himassa, niin saattaa olla vähän levoton fiilis. En vitti ruveta mitään porhupia availemaan. Että on nytten, siinäkin, silläkin saralla on nyt ollut tässä vähän, pää viikon, vähän päällä viikon, vähän ainakin niin kuin fäppäämättä ja tota, sitten vähän päälle viikon juomatta. Eli mä aion nyt jatkaa sitä, koska silloin kun tuo K-juttu alkoi, silloin ei päässyt paareihin yhdessä vaiheessa, kun tuli ne passit ja muut, ja niin mä huomasin, että mä pystyin hallitsemaan omaa energiaa itsessäni, Et silloin myös mä olin niin kuin runkkaamatta, ja tota, tavallaan se energia pysyi sitten itsessään. Välillä mä jotain niinku nauti nautin itsestäni, mutta en silloin niin kuin asti, mä vähän leikittelin itselin kanssa, ja sitten juttelin ihmisten kanssa, ja olin todella avoin asioista jotenkin, ja sitten mä, olin, mä, löysin se oma sisäisen rakkauden myös, se oli todella hyvä olla, mä olin todella onnellinen, oli todella pumpulifiilis, koska ei, ei ollut, tiedätkö, oli ollut pitemmän aikaa juomatta ja sitten oli ollut pitemmän aikaa runkkaamatta, niin se on niin kuin, mä aion tehdä se uudestaan, koska silloin se toimi, niin nyt se luulisi toimivan nytkin. Meritointi siihen ja sitten terveellinen, terveesti syöminen tällainen. Eli sokeri voisi vähän vähentää ja noita sipsejä syömistä voisi vähentää. Niin tämmöisiä juttuja sitten ja tota, niin se oli kyllä, että se oli ihan aika silloin, niin sitä ennen on ollut kunnolla onnellinen joskus yli kuusi vuotiaana, niin tota, nyt on tarkoitus taas lähteä vähän nostamaan niitä omia energioita. Sitten, oli kyllä tuolla messun me, noin kahden, viikon, kahden, viikon, kahden päivän lataukset, tuntui oikeasti tältä kahdelta viikolta varmaan, kun niin paljon juteltuu sitten tyyppiä kanssa, ja tuli, tuli paljon tuttuja, ja tuli paljon tunnistajia siellä. Ja tällä ja tota, oli paljon tyyppejä, mitä, mitä on itse seurannut myös sitten somessa ja YouTubessa ja muuta. Lyytikäsen Juhon kanssa juttelin muun mm. muassa Jaskolven kanssa ja Slimiäkin tuossa vähän morotin, kerättiin juttelemaan vähän aikaa. Ja Miron kanssa juteltiin ja sitten Nummela Askon kanssa aika paljon pyörittiin siellä ja UFO-tutkija UFO Jaakko Närven kanssa pyörittiin ja sitten oli yksi Laura siellä kanssa messissä ja, ja Tosi hyvä porukka. Sitten mentiin porukalla safkaakin siinä sen tota, jälkeen, sitten sen ek ekan päivän jälkeen, niin, niin tota, oli hyvä porukka siellä. Siellä oli tah Tahvanainen myös paikalla ja paljon tämmöisiä, mitä, mitä, mä arvostan, tekee hyvää duunia. Ja tota, tälleen. Ja tuli uusia, tuli uusia kyllä seurattavia. Se, minkä mä sanoin tuossa alussa, se Hannu, muistaakseni, niin, niin, niin sitä pitäisi vähän seuraa enemmän sitten, että koska on kuitenkin sama selvästi samaa sieluperhettä tai samaa teema, että tietää näistä Galaktisen liiton jutuista ja Leilaleista Andromeralaisista, niin on hieno, kun kuuntelee samasta asioista eri lähteestä, niin huomaa, että hei, tässä on vähän opittavaa, ja sitten ne palat Voi ristiinvertailla paremmin taas tietoa, se on hyvä. Ja sitten, tota, joo, paljon oli mielenkiintoisia juttuja. Ja tota, nämä johtaa nyt sitten uusiin, että luultavasti on sitten taas ensi siellä. siellä. Ja tota, se oli mukavaa, että itse luennoi, sitten pääsee sillä jutskalla, ne niin voi pyöriä kaksi päivää sitten muiden luennolla, että tekee tunnin duunia, niin voi sitten kaksi päivää ja tota, kattella siellä ja tälleen. Ja tutustua. Se on paras, paras, oli oikeasti se, ne ihmiset, mitä siellä oli jotenkin. Oli tosi mukava käydä niin luennoillakin, mutta en mennyt silleen haipakkaan, että luennosta toiseen, koska siellä ei olisi muuten kerännyt oikein sitten ja kiertelee. Että aina luentojen välissä oli kymmenen minsaa ja sitten siinä olisi sitten se kymmenes minsa, että olisi pitänyt vetää kahvit ja käydä kojut läpi ja muuta, niin tota, välillä sitten piti jättää luentovälistä ja pyörittuu, niin siellä oli kyllä mukava meininki. Mitäs muuta tässä? Mun piti varmaan jotain sitten kertoakin. Kertoi jotain muutakin. Tota, joku tsemppaus mun piti olla. Niin, aivan se. Että nyt niin, kun tuossa todella hyvin heräteltiin sitä, oli ihmisiä, mitkä on vähän, huomasin, että siellä oli paljon sellaisia ihmisiä ja nuoriakin, mitkä oli niin kuin, vähän siinä, että hei, mistä, mistä, missä mun, mikä mun entinen elämä on, ja niinku, että et, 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 tota, mä nyt Pleadelta tai jotain ja tällaista. Et ihmiset on niinku herämässä, niitä on alkanut kiinnostaa se, ne entiset elämät ja muut, että niinku, toi on hyvä juttu. Eli nyt, nyt herätä siihen ja ei siihen ole mitään niinku yksittäistä vastausta, ei ketään voi sanoa sun puolesta. Se on ihan hyvä kysellä joltain, mut voi aina kysyä ja mä voin sanoa, että hei, sussa on playadi Tai voit kysyä joltain Asko tai voit kysyä Kalvi tai joltain, niin kyllä aina sitten tulee joku vastaus ja se voi mätsätä aika hyvinkin se. Kyllä on, se hyvä kysellä muilta myös. Mutta se pystyy ihan itse löytämään. Yleensä se on se, mikä sua eniten kiinnostaa. Eli kun rupeaa ottaa selvää näistä, niin sitten hei, venäläiset vetää jotenkin puoleensa, niin se on aika lailla sitten se. Ja sitten pitää ottaa huomioon, että meillä on useita entisiä elämiä, joka tarkoittaa sitä, että siihen ei välttämättä ole yhtä vastausta, vaan se, että sä voit olla Pleiadit, Andromeda, Sirius, mulla on luultavasti ne kaikki ja varmaan Arcturuskin. Että olen viettänyt paljon entisiä elämiä ja hengailu näiden kanssa että olen sitten viettänyt usealla planeetalla aikaa, että on ehkä asunut välillä Andromedalla, ehkä välillä Pleiadella ja tällaista, niin, niin tota, sitten, mikä se oikea vastaus sitten on, jos miettii geeniperämää ja muuta, niin sitten siis sieltä voi kaivaa yhden, ja millä tasolla sitten se on menty, miten nämä sitten nämä menee, onko oltu sitten muilla tasoilla vielä kaiken lisäksi, että mennäänkö nyt, vaan katsotaanko meidän galaksi vai katsotaanko myös sitten toita, toisia tasoja, niin se on kyllä mielenkiintoista, että on, on paljon kaikkea tuossa niin vaikka on aika hörhö ja on aina saman aikaan myös skeptinen, mä tykkään olla jalat maassa ja tutkia asioita, ristivertailla ja miettiä ja haastaa itseäni myös, niin, niin, niin tota, silti on aika hörhö ja mä myös annan mahdollisuuden. Että, kyllä, yksi tulento oli, missä porukkaa lähti siellä niinku pikkuhiljaa pois, kun siellä oli aika niinku, iso paketti, tuli lyhyessä ajassa ja se on vähän semmoista, että kun tulee enkelit ja deevat ja uh, tasot ja energiat ja parempi astraali, astraali ja sitten. Niin ne on kaikki vähän sillä, ja tulee semmosia kuvia, mitkä on todella korkeaviritteisiä, niin tota, niin tota, kaikki ei kestä sitä. Ja mä olin kanssa siinä, kun tuli enkelitä, niin tää on, on nyt näitä, nää on näitä, vähän tämmöistä höttöä. Mutta toisaalta mä uskon, että kyllä niitä on enkeleitä, toisia tasoja on, mutta kun mä en itse koe niitä, ja mulle itellä on yhteyksiä niihin sillä tavalla, niin, niin se ei ole tavallaan sitä mun semmoista en sano arkielämää, vaan se ei ole sitä mun maailmaa vielä, mutta se tulee olemaan kyllä mahdollisesti, että kokeen kun näitä porit aukeaa, niin kyllä mä uskon, että niitä on, mutta oli vähän sillä, että ihan oh, sehän, tai se kollektiivinen energia oli vähän siinä silmällä, että ihan sehän, sitten porukka lähtee siellä. Sitten tuli lisää, mutta mä oon noin mahdollisuuden, mä, tiedän, mä katson kysymästä myös itseäni, niin jos, jos mulla tulee sillä, että jostain joku fiilisalukset, että tämähän on ihan höttöä nyt, niin kuin 1. minuutin perusteella, ei mä ole silleen, että mä niin kuin okei, okay, no tää, tää, on nyt huijari tää tyyppi. Vaan mä tutkin sitä asiaa. Mä tutkin sitä, okei, okay, mä annan nyt vaikka vartin, mä koton yhden kaksi videoa, mä päätän sitten. Jos sen jälkeen on sama fiilis, niin sitten joo. Mutta monesti se fiilis muuttuu siinä matkaan, että mä ymmärtää tätä juttua. Se tarkoitti, se aluksi näin, koska se liittyy tähän ja tähän. Tiedätkö että yleensä se välttämättä ei resonoi sen takia, että jos se tietomäärää siihen juttuun, mutta sitten kun se pääsee aloitus juttuun, niin se juttu, niin saattaa saada sitä tietomäärää. Ja silleen katsoja jokaista tietoa myös sitten katsoa, että resonoi joku, joku asia ja kaikki sitten ei resonoi. Ja tota, kyllä meillä niin ufopiirissäkin on, on, tota, on tämmöistä erilaisia mielipiteitä, erilaisia näkökulmia asioista, että jotkut, että hei, tämä nyt on ihan, että nyt lähtee Vespa, lähtee Vespa, ja sitten mä oon sille, että ei, kun katso sitä informaatiota, mutta sä, että, että, ihmiset on eri mieltä, ja se on, se on ihan ok, ja se kuuluu asiaan. Ihmiset katsoo eri näkökulmasta asioilta, kaikki ei ole kaikille, kaikki on samalla samoilla tasoilla asioissa että joku voi sanoa mulle, että Vespa lähtee, ja mä koen tietäväni paremmin, ja sitten jossain vaiheessa ehkä se että tulee samoille jutut, että hei, sä olitkin oikeassa, mutta sitten taas juttu, mistä hän oli sanonut, missä mä en ollut tiennyt, niin, niin tota, sitten mä pääsen sitten hänen tasolle taas. Et ei se mene silleen, että et mä oon viisampi tai joku mua on viisampi, vaan joku aina jossain viisampi. Silti me ollaan aina samalla tasolla, me ollaan samalla, samalla matkalla kaikki. Ja tota, nyt olisi aika sitten lähteä niin kuin niin herättelemään itseään, siihen, että ketä sinä oikeasti olet, herää, herää, herää. Ketä sinä olet? Ketä sinä koet olevasi? Ketä sinä olet? Verrattuna siihen, mitä ympäristö on. Siirrä se ympäristö se mitä sun vanhemmat ajattelee, se mitä uh, opettaja ajattelee, se mitä ympäristö ajattelee. Ja tässä sivu ja mieti, mitä sä haluat olla. Mitä sä haluut olla, mitä sä haluisit olla, mitä sä haluut olla, mitä sä koet olevasi, mitä sä olet. Ja mikä sun tehtävä on täällä. Koska se on aika lailla se, että millainen saa se niin on se sun tehtävä. Että jos sä satut nyt olla vaikka työtön, niin, niin se kuuluu siihen, sun ei kuulu olla töissä. Jos sä koet, että et, et sä, et, sä et vaan pysty tekemään sitä. Silloin sun ei kuulu tehdä. Ja silloin sulla on aikaa tehdä jotain muuta. Niin kuin mulla on, on tämä elämäntyö. Tämä ei, ei ole kauhean helppoa ollut tää elämäntehtävä tässä. Mä oon tullut katsoa niinku, tälle puolelle tätä juttua, Niin tänne tiedätkö, tänne, kun on työttömänä. Jotkut on nyt katsoa sinne puolelle, että ne kokee vitumaan stressiä, että näkee 84 tai tekee ylityötä tai muuta. Okei, ne on valinnut sen tien. Mä oon valinnut tän tien. Mä en sano, että kumpikaan tie on helppo. Ei todellakaan. Ja tässä sitten pitää jollain tavalla kuitenkin tulla toimeen ja selvitä. Niin sitten jokainen ihminen selviää omalla tavalla ja tekee niitä juttuja, mitkä sitten on järkeviä sille, että selviää ja koittaa siinä systeemissä mennä. Jokainen työtön ei jokainen työt on välttämättä hankin lisätuloja, mutta kyllä kansi vielä pulloja esimerkiksi kauppaan. Voi tehdä kaverille jotain palveluksia välillä, voi ottaa lahjoituksia vastaan. Ja sitten kun ne rajat ylittyy, niin sit Kela rupeaa vähentää, niin miksei sitten vaikka tekisi yhdistykselle hommia. Kanssi perustaa omaa yhdistys tai tehdä jonkun toisen yhdistyksen hommia ja siirtää sinne sitten rahaa. Koska se, että mä ostan nyt tän itse vaikka tai jonkun oh esimerkiksi jonkun UFO-kirjan ostan omista rahoista itselleni, niin sehän maksaa sitten, se on multa tavallaan pois. Ja tota sitten, niin. Ja siis yksi tapa myös, millä tavalla pystyy olemaan vauras myös työttömänä on se, että ei ole alkoholia eikä polta niin säästyy todella paljon rahaa. Ja sitä rahaa voi käyttää sitten järkevämmin paremmin ja säästää vaikka johonkin. Mutta niin se, että sitten se, että haluaa jonkun ufokirja ostaa, niin, niin perusta yhdistys, jos se on sen yhdistyksen juttuja, niin sä, voit hyötyä niistä yhdistyksen jutuista myös. Se on ihan laillista ja se, sillä tavalla hommat toimii. Eli monesti sitten firmatkin ostaa vaikka sinne tota, asiakkaiden luettavaksi tekniikan maailmanlehtiä. Ne ei tarvitse tilata itselleen sitä lehteä maailmanlehtiä, kun sulla on firman lehtenä tai yhdistyksen lehtenä se siellä, koska se sopii sinne teemaan, että sitten asiakkaat tulee sinne tai tyypit tulee ja ne lukee niitä lehtiä. Sä voit itse lukea niitä lehtiä, jos sä olisit itse tilannut ne, mitä mä tarkoitan. Se, että työttömänä jos esimerkiksi uh, voi yhdistyksen rahoista ostaa sitten, mä voisin ostaa vaikka jonkun ufokirjas mahdollisimman. Mä voin ostaa sen yhdistyksen rahoista, koska se on yhdistyksen juttu, ja sitten mä voin viedä niitä yhdistyksen kokouksiin, ja miten sä voi sitten näyttää niitä kirjoja ja muille. Mutta sitten mä voin lukea myös itse sen kirjan. Koska jos mä ostan siitä, että se miinusta, mutta mä yhdistyksen rahoista, niin se ei ole. Niin kuin se, tällä tavalla se menee. Eli se, mitkä hyödyttää yhdistystä, hyödyttää totta kai myös sua, kun sä teet niitä yhdistyksen juttuja, ja ne on yhteisiä juttuja. Mutta siinä on tietty rajat myös, että mä voin niinku, esimerkiksi, sitten, jos joku firma, eiku mitäs mennä, niin että jos ostaa joku jalkapallon, mikä ei liity siihen yhdistyksen juttuun, niin sitten se on taas ihan eri. Niissä on omat juttunsa. Mutta nä, nä, näitä voi sitten myös miettiä, että voi miettiä, että kuinka paljon haluaa hyödyttää tätä meidän sairasta yhteiskuntaa. Kuinka paljon haluaa olla tässä sairausjärjestelmässä mukana. Siinäkin on niitä juttuja, että voi tehdä myös sitten asioita ehkä, on jotkut saattaa tehdä asioita, mitkä on laittomia, mutta ne on vain laittomia sen takia, että järjestelmä on päättänyt, on laittomia, mutta ne ei aiheuta kenellekään mitään haittaa. Ja, no esimerkiksi jos puhutaan vaikka, no en suosittele kenellekään huumeita, mutta jotkut esimerkiksi vetää psykereillä ja kokee, että saa niiden kautta jonkinlaista, henkistä, henkistä, työskentelyä, ja se voi olla, mutta tota, se voi olla myös todella huono juttu, ja en suosittele niitä. Mutta jos tekee itselle jotain ja sitä jää kiinni, niin mun mielestä sitä ei pitäisi rangaista. Jos se juttu on huono itselle ja sä teet itselle sitä, niin miksi se pitäisi vielä rangaista sitten? Aa, ja sehän on huono, että meillä on alkoholia Ne pitäisi mun mielestä niin kuin poistaa. Ne nyt oikein voi poistaa, vaikka ne kieltäisi, niin ihmiset käyttäisi. Mutta kyllä kaikki pitäisi laillistaa ja ihmisten pitäisi olla se itsemäärämisoikeus. Eli se, meidän pitäisi mennä se holistiseen yhteiskuntaa muutenkin. Ja siihen me ollaan menossa. Se on se meidän tehtävä täällä. Me ollaan tultu tuhomaan. Me renegeidit, kapinalliset ollaan tullut tuhomaan tämä järjestelmä. Kyseenastaa asioita, jotta me voidaan rakentaa tänne uusi järjestelmä, mikä on holistinen järjestelmä. Mikä on muun mm. muassa taiketalla ja sitten muilla pelaajien järjestelmillä käytössä. Holistinen järjestelmä. Eli ei siellä niinku haeta, tehdä työhakemuksia, ei siellä tehdä niinku, mä haluan tulla tänne töihin, vaan tai niin kuin kysytä mitään, sä meet sinne. Jos sä haluat mennä rakentaa autoa johonkin, niin sä meet sinne. Ei sun tarvitse opiskella edes siihen. Sä meet sinne, sit siellä on tyyppejä, mitkä osaa vähän paremmin, ja näyttää sulle siellä, sä opit siinä. Ja sit sä voit olla siellä kaksi tuntia, sit sä meet supilla, oot siellä kaksi tuntia, teet leipiä, teet siellä itselleskin leivät, tälleen. Ei siellä ole mitään niin kauppaa ja muuta, kaikki tehdään yössä, kaikki tuotetaan, kaikki löytyy ja sitten jokainen tekee sitä omaa inspiraatiota sen kautta. Ja mieti, kuinka paljon työvoimaa meillä niin tulisi siitä, että me ei tarvitsisi rakentaa kassakone, me ei tarvitsisi tehdä hihnoja, me ei tarvitsisi tehdä kauppoja erikseen, ne voisi olla pelkki varasto, porukka hakee. Meillä ei tarvitsisi olla kassaneiteja, meillä ei tarvitsisi olla kelaa, meillä ei tarvitsisi olla sossu, meillä ei tarvitsisi olla byrokratiaa, me ei tarvitsisi tehdä niin paljon anneille paperi, mitä me menee kaikki tuohon byrokratiaan sähkönkulutuskin laskisi todella paljon, kun ei tarvitse koko ajan vinkuttaa korttia jossain ja teknologiajärjestelmissä ja muissa. Me voitaisiin elää, elää yhteisön luonnon kanssa enemmän symbioosissa, miten nämä hommat toimii. Se on se, mihin me ollaan menossa. Mutta, ja me nähty, meidän pitää aluksi nähdä, että järjestelmä huulu, ja me ollaan nähty, että moni on näkee, kuin hullu järjestelmä on. Ja on tarkoitus nimenomaan se, että se ei auta, että me itketään, että asiat on paskasti, vaan tarjotaan ratkaisuja siihen. Ja se on tämä holistinen järjestelmä. Ja meidän pitää purkaa tämä koko poliittinen systeemi. Ei tämä ei, tää, tää ei, niinku, ei auta ihmisiä. No esimerkiksi taiketalo on se taas tämmöinen niin sanottu poliittinen järjestelmä. Se ei ole poliittinen järjestelmä. Voi, sitä sanaa voi käyttää, mutta se on sillä tavalla, että on erilaisia sitten jaostoja. On vaikka kaupunkijaosto, mitkä päättää kaupunkiasioista. Mutta sinne voi ketä tahansa mennä. Sinne ei tarvitse äänestää muuta. voi ketä tahansa, ketä haluaa auttaa sinne, voi mennä sinne antamaan oman mielipiteensä ja sitten siellä sitten yhdessä päätetään kuitenkin asioista. Varmaan äänestetään kyllä. Mutta tällä Jokainen voi osallistua, se ei tarvitse hakea mitään juttuja, ei tarvitse byrokratiaa, ei tarvitse mitään titteleitä, ei tarvitse mitään tämmöisiä, vaan jokainen voi. Ja sitten kun mennään sitten vähän korkeammalle tasolle muuta, niin sinnekin voi mennä. Sä voit mennä suoraan sinne korkeammalle tasolle. Niin kuin, että sä voit mennä, mennä kaupunkipolitiikkaan, sä voit mennä Suomen politiikkaan, sä voit mennä EU, sä voit mennä YKH. Tiedätkö, jokainen voi mennä ja vapaasti. Se kaikki liikkuminen on vapaata, ei ole mitään rajoja, tällaista näin. Jokaisella on, se on niin helppoa, se, li, se liikkuu. Mieti, kun meillä jokaisella olisi sellainen UFO, millä pystyttäisiin, ei välttämättä teleporttaamaan, mutta lentää todella nopeasti paikasta toiseen. Se, se olisi niin semmoinen kolmion kokoinen, että sä voisit asua siinä samalla siinä ja lentää se, laskeuttaa se mihin tahansa, jollekin johonkin niitylle esimerkiksi tai tasaiselle alustalle. Ja sitten sun kaveri voi lasketua siihen, että ovet nousee ja ne yhdistyy hyvä. Tiiäksä. Ja sitten te voitte asua vaikka Britanniassa, te voitte taas lentää seuraan paikkaan. Ja kaikki passit, kaikki tämmöiset hörhölyt jää pois siitä. Me on todella hörhöisessä niin että meillä on passit, meillä on, meillä on niin kuin annettu koko tämä kalenterijärjestelmä. Kaikki on niin kuin ihan ylösalaisin. Meidän kalenterijärjestelmäkin on tehty hallitsemista varten. 365 päivää. Tarkoittaa sitä, että 28 kertaa 13, plus 1. Eli olisikin 13 kuukautta, jokaisessa olisi 28 päivää, paitsi viimeisessä kuukaudessa olisi 29 päivää. Kun nyt on 28, jossain, jossain 30, jossain 31, ja ne menee ihan epäsuhtaisesti. se ei ole niin tasapainossa. Se ei ole, ole, ole tasapainossa, jossa on niin tämmöinen, Tehäksä? vaan tasapaino olisi just se, että olisi, Kaikissa sama verran. Ja sehän ei, vaikka se on kuukausi, niin se ei ole kuukausi. Siis se on kuukausi, mutta se ei ole sen kuun kausi. Ne ei mene tasaan. Että se kuu aloittaa ensimmäinen päivä ja sen niin kuu, ja sitten kuu viimeinen päivä tulee pimeä, se, mitä se menee kuu ja vanha kuu. Että se on käynyt oma sykliin niin se ei mene silleen, vaan se alkaa jossain tässä kuussa kun kolmas päivä, sitten se loppuu taas joku randomipäivä tuolla. Mutta se voitaisiin laittaa silleen, että se menisi tasa. Sehän on aina saman verran se kuun kierto myös, niin kuin maapallon kiertokin on sama. Itsensä ympäri ja auringon ympäri, se on aina sama, sama verran. Niin tuolla kalenterilla meitä on huijattu myös. Siinä on tietty hyviä juttuja, totta kai niin kuin kiva katsoa, että koska viljelyskausi tulee kesällä tälle, että niin kuin sen näkee kalenterista, että okei, kesäkuu, että nyt on lämmintä ja tällä. On niin hyvä tietää nuo kaudet, mutta se, että ne pitäisi vetää järkevästi. Ja sitten, että miksi se on just seitsemän päivää viikko, Miksi se ei ole vaikka, miksi se on jaettu sillä tavalla, että se, niin seitsemänpäiväsykleihin, niillä, niillä on vaan, niin kuin, se voisi olla vaikka kymmenen syklejä, tiedätkö Kymmenen, tai, niin seitsemän, seitsemän jakautuu hyvin kyllä sinne 28, jos sä Mutta se voi olla vaikka neljä, 28. neljä ne, se voisi olla vaikka neljä se olisi monta neljän niin päivän viikkoa. Mutta tota joo, nää on, nää on, näitä. Sori, että tuli aika pitkä. vähän, en miten me tähän nyt hypättiin. Mutta joo, tarkoitus on muistakaa, her herätkää. Herätkää ja tota, nautitaan elämästä. Ja tota, se video luento tulee sitten tänne, tänne YouTubeen jossain vaiheessa. Ja tota, niin, se tulee sitten kun se tulee. Mä oon väli vähän huono välillä tää asiat viime tippaan, niin potkikaa mua perselle siinä asiassa. Ja pitäisi muutakin hommia tässä kyllä tehdä kaikenlaista, mutta aktivoidutaan näissä tosiaan. Ja, ja tota, olisi kiinnostaa tosiaan, mä oon miettiä sitä, että nyt kun tuo oli niin hieno pyöriä, kun oli, oli niin kuin sama henkistä hörhöporukkaa kuin minäkin, oltiin yhtä höyryä kaikki siellä ja oltiin niin kuin näissä henkisjutuissa tietoa ja muuta, niin, niin, tota, Turussa ei hirveästi, tai on varmaan, mutta kun se on just, että pitäisi nyt aktivoitua täällä Turussa päin, eli että jos teillä on täällä Turussa jotain tämmöisiä henkisiä juttuja ja kokoontumisia muita, niin ottakaa metsi yhteyttä. Voitaisiin ruveta yhdessä jotain järjestää tämmöisiä ja muita systeemeitä, että kyllähän täällä jotain, jotain tämmöisiä henkisiä piirejä on. Mä en hirveästi tiedä näistä. No, Kati Hofström asuu täällä Turussa muun muassa. Ja tota, sitten täällä on, tiedän muutamia, muutamia tyyppejä, niin kuin yksittäisiä henkilöitä, mitkä laskee niin kuin lasken, semmoisiksi henkisiksi, mitkä sitten muun mm. muassa ufo tässä pyörinyt. Niin tota, pitäisi kerätä jonkinlainen... Ehkä Telegramia voisi tehdä jonkun turunseudun uh, Turun seudun henki, henkinen ryhmän tai jotain tämmöisen jutka. Jos voisi sitten jutella ja järjestää kokoontumisia ja muuta sitten johonkin, koska oli, olisi kiva näitä sitten järjestää Turunkin, pää, Turunkin päässä, että sitten aina mennä johonkin Helsinkiin tai Tampereelle asti. Helpottaisi ainakin mun, mun fiiliksiä, että nyt turkolaiset ja Turun lähialue huomio, laittakaa mulle sitten viestiä, ehdottakaa asiaa. Ja tietysti täällä Turusta löytyy helposti sitten, Turun tai Turusta löytyy tiloja, mitä voi, voi vuokrata ja muuta kyllä sitten näihin juttuihin. Mutta joo, tois jonkinlaisia semmosia. Siis semmosia, että mennään 10-20 tyyppiä, meritoidaan jossain yhdessä ja jutellaan ja safkataan hyvin ja tällaista. Et se perus niin juttuja. Ei tarvitse olla mitään luentoa ja muuta välttämättä. Voin ehkä jonkun luennon vetää siellä lyhyen jonkun tai jotain, mutta kyllä se on aina parempi se, että jutellaan yhdessä. Aluksi se, että jokainen vaikka esittäytyy niin viisi aikaa kertoa jotain itsestään vähän. Ja sille, että kaikki vähän oppii tuntea toisiaan ja sitten sit, sit, voidaan vapaasti ruveta jutskailemaan. Tietysti joku, joku notski olisi kiva tehdä johonkin, ehkä kirjalle siellä jotain tai tai jossain takaa ääressä olla tai muuta, että se luo sellaista tunnelmaa aina. Ja voitaisiin ponga leufoja ja, ja muuta. Mutta joo. Katsotaan, miten tämä, on nyt tämä, tällä vuodelle, että tässä olisi että vielä talvella voisi järjestää jossain jonkinlaista meininkiä. Ja sitä on myös multa toivottu. Niin tota, mä oon välillä vähän huono järjestää itse tämmöisiä, niin pitäisi sitten taas olla joku potkimassa perseellä niin sanotusti. <laughs> Mutta eiköhän tässä saada jotain järjestettyä, pitää keksiä ja miettiä paikkoja ja tota, porukkaa ja niin edespäin. Nähdään tuleville vielä ottavan mahtavia ja herkkää. Kattokaa Pleerilaisten herätysviesti. Tuossa on kommenteissa on linkki. Mä kiinnitän siihen. Pleerilaisten herätysviesti valon perheelle, jos et ole nähnyt, jos olette nähnyt, kattokaa uudestaan, koska se on, se on, maailman tärkein video mun mielestä, niin kattokaa sen Mä en tiedä, onko se teidän mielestä, mutta se on todella hieno, se on todella hyvä video. Mä oon tehnyt siinä tosiaan suomitekstit siihen, ja tota, se perustuu Barbara Marsinakin on kirjasta otettuja kohtia, siinä on muutakin juttua. Ja tota, se on semmoinen, mikä on mulla ollut semmoinen herätys, herätysjuttu jo noin kymmenen, yli 10 kymmenen vuotta sitten. Se herätti mut todella vahvasti. Ja se oli myös semmonen, mikä nosti mun energioita ja fiiliksiä. Ja mä tein silloin semmoisen kansion mun vanhalle koneen, missä luki If Shit Hits The Fan. Että jos paska osuu tuulettimään, niin tota, sinne mä laitoin muutamia videoita. Siellä oli muun muassa tämä herätys herätysviesti valon perheelle. Tota, laitoin sen sinne. Ja sitten aina välillä, tuli joku vähän vähän enemmän masentunut fiilis tai todella ankea, masentava, surullinen, yksinäinen fiilis, niin sitten mä avasin sen kansi joka toisen, niin kyllä se sitten taas muutti aika hyvin fiiliksiä. Että... Tsekatkaa se, jos ette ole vielä nähnyt. Sehän on ollut tota, mun karvalla jo vuoden pari ollut, mutta laitan sen nyt tuonne muistutukseksi, koska se sopii tähän teemaan. Siinä on just se, se viesti, mikä on tärkeä nyt, se, se, meidän pitää herätä, mikä on meidän oikea, mitkä on ne meidän oikeat voimat ja sisäiset jutut ja tälleen. Eli me käydään nyt sitä hermesprosessia. Se on morjens. Nauttikaa elämästä.